tehdään kolme liikettä. Peruskoukistus, sitten tehdään suoria lyöntejä, katsotaan käsipainolla ja tangolla. Sitten katsotaan tuommoinen niin seläojennuksen variaatio, miten saa hyvin takareisille. Tavallaan hermotus, aktivointiliike, mitä kannattaa harjoitella tekemään takareisille, jos haluaa viimeistellä se ja siinä on hyvä hermotus, tai sitten haluaa opetella sitä sen aktivointia. Tällä ei ole istuan koukistusta Jyväskylässä, mutta tehdään tässä koukistusmaaten. Tärkeintähän on siinä, kun koukistetaan, että takapuoli ei nousisi. Eli koitetaan työntää niin sanotusti munia penkkiin, eli se perse ei lähde nousemaan samalla, kun koukistetaan. Tämä säätö, eli se pitäisi olla tuossa akillesjänteen päällä suunnilleen tuo syyny, kun säädetään. Ajatuksena on se, kun koukistetaan, että kun halutaan takareita aktivoida, niin yleisin virhe on se, että näytäpäsi alkaa. Eli kun tehdään, niin ihmiset ojentaa pohetta, niin silloin kun jalka ojennetaan suorat ja lähdetään koukistamaan pohe suorana tai niinku päki ja jalkaterä ojennettuna, niin se tosi paljon tää pohkeen yläosa siinä koukistuksen aloituksessa mukana. Kun se mitä tehdään siinä, niin vetään varpaita ylös, se pohe ei ole jännityksessä. Ja sitten kun lähdetään sieltä alalta koukistaa, niin ei ojenneta lukko suoraksi eikä lähdetä repääsemällä. Eli aina vähän niinku ministoppi ja puristetaan ylös. Se koukistus tulee ylös siinä, niin tavallaan kun koukistetaan, niin ei lähdetä nostaa lantioa irti, vaan vähän ajatellaan, että nostettaisiin polvea irti täältä levyalalta. Eli tässähän on suoraan tää kulma silleen, että se pitäisi olla semmoinen hyvä se koukistusasento. Mutta ajatellaan se, että vetään koko ajan lantiokin penkkiin ja se, kun lähdetään koukistamaan, niin pahmoista kiinni ja koitetaan pitää rinta pystyssä, eli ei rösähdetä sinne, vaan pidetään ryysikkää sisse ja kun koukistetaan, niin jalkaterä, kun mä näytän, niin mä vien varpaat ylös. Ja sit sitä ei repäästä täältä alalta, vaan se otetaan pikku jännitys ja se puristetaan. Ja koukistuksessa, kun tehdään vauhikkaasti, niin ihmis monesti tekee se, että se... Tää on ihan turhaa, eli koukistamalla, puristamalla niin ylös, kun se tulee. Rinta pystyssä, ilman nykäisyä, koukistetaan siihen, kun se tulee. Ja itellä se on tuossa. Ja tän jälkeenhän tää lähtee tää paino niinku keikkumaan tässä, että tää kelluu vaan, se ei paina mitään. Eli ilman nykäisyä varpaita vetää ylöspäin ja puristamalla, eli ei tämmösiä. Eikä rinta pystyssä. Sitten jos halutaan sitä, että se takareen supistus tulee nopeammin, moni tekee tälleen ja suorassa. Ja tästä koukistetaan, se supistus tulee vielä nopeammin vastaan. Ja silloin kun se supistuu oikein ja se koukistetaan supistamalla eikä repäisemällä, niin se ei tuu kuin suunnilleen tuohon puoleen väliin. Venytetään rauhassa alas, vetään varpaita koko ajan ylös, että se pohe ei ole jännitykseen. Koukistetaan tuohon. Älkää tehkö tätä, että näin. Tää on ihan tyhmää. Et ajatuksena olisi se, että kun koukistetaan ylös, niin se jalka tavallaan vähän niin kuin yritetään nostaa tätä. Mut sitä ei tarvitse tehdä niin kuin korostetusti, mutta ajatelkaa sitä, että se polvi koitettaisiin nostaa sieltä, kun koukistetaan. Eli se supistus on kovempi ja se painaa sitä lantiokin sinne penkkiin. Hyviä keinoja koukistuksia ottaa vaikka osa toistoa, eli tehdään niin monta kuin tulee. Sitten kun se ei tule enää kunnon toistoa, niin venytetään äärivenytyksiä, mutta ei lukkoa. Ja puristetaan puolikkaita sen verran, missä takareisi supistuu. Tehdään niin monta kuin jaksaa. Tämä on negatiivisen keskittyä yritys on paljon koukistuksia, eli jarruttakaa se negatiivinen. Aatelkaa, että työ tuutte ylös, työ supistatte, ja työ tuutte alas, työ jarrutatte sen takareidellä. Ettekä vaan koukista polvella sitä. Eli miettikää, supistakaa. Hauis on hyvin samanlainen niin kuin lihaksena tämmönen koukistustyyppinen niin kuin takareisio. Eli siinäkin kun teette sitä, jos ajattelette, että se liike on semmonen ryskytys, niin se ei tunnu missään. Mutta sitten jos ajatuksena on se, että se kiilataan vaan tänne, venytetään ja supistetaan, niin se liikehän on hyvä. Mutta monellahan se haukkariliikkeessäkin jää tämmöiseksi, että se on se roppa mukana. Eli jätetään kaikki muu roppa pois siitä. Ja venytetään takareilla ja supistetaan takareilla, niin se saa karsia aika paljon pois. Ja sitten kun ruvetaan tekemään sitä, että siihen mihin se koukistuu ilman nykäisyä, ilman että lantio nousee, ja supistuksessa pidetään hetki, ja sitten jarrutetaan se venytys, vaikka se 3-4 lasku, niin kuin etureisillä puhui, niin se on ihan erilainen, ja monella putoaa puolella sarjapainot. Tämä on toisaalta, kun tämä on niin yksinkertainen liike, että koukista ja ojenna, niin monihan tekee sitä. Miettikää, menkää aina etusijalla se, että miten se tuntuu. Se on se, miten se menee perille ja se on se tärkein, kun reenataan myös takareisiä. Sä et koukistusta istua, niin mitä siinäkin pitäisi ajatella samalla lailla. Hiilaat itses kunnolla penkkiä, keskityt siihen, että sun polvi on tukevasti, se tuki on tässä päällä. Ainakin semmoista koukistusta, missä on tuki tuossa polven päällä ja sä saat kiilattua. Tää on tukevasti siinä ja sitten vaan tuosta taipeesta ojennetaan ja koukistetaan, ei sen kummempaa.
ja se supistus pitäisi olla aina kovaa. Ja se, näissä istujakoukistuksissa on hyvä se, että mitä enemmän nojaa, sitä enemmän se painottuu niin kuin venytykseen siellä alalla se liike. Eli jos sä nojaat eteen ja lasket hitaasti, se venyy enemmän. Sitten jos sä nojaat vähän enemmän taakse, se supistuu ylällä enemmän. Eli se mihin sä haluat se ottavaa, niin kannattaa siihen painottaa. Tässä on sama, mitä enemmän nojaat, sitä enemmän se venytykseen tulee se painotus. Mitä enemmän nostat rintaa pystyy, sitä enemmän tulee supistukseen se painotus. Ja aina totta kai mitä nopeammin se supistuu, niin sitä raskaammin se menee. Yksinkertaisia hyviä liikkeitä. Katsotaan tuossa suorijalanvetoa ja seuraavaksi, jos päästään siihen. Sitten suorijalanvetoa näytetään tangolla ja näytetään käsipainolla. Ihmiset puhuu suorijalanvedosta, mutta monesti tarkoittaa romaanialaista vetoa. Eli... Mut näytetään nyt se, niin kun, mitä ihmiset sanoo suorijalanvedoksi, eli romaanialainen. Kutsu kummaksi haluat, mutta periaatteessa sama liike. Romaanialaisesti ajataan sitä venytystä. Eli se ajatus olisi hakea se venytys siihen, missä se takareisi on niin kuin maksimaalissa venytyksessä. Silleen, että sun selkä on suorana. Perse pystyy ja rinta pystyy venyttämään, niin se on tuossa 10-15 polven alla. Eli sit jos mä tästä lähden laskemaan ja pyöristän yläselkään, niin mä saan kyllä liikerataa lisää, mutta sit se on vaan selällä, alaselällä ja yläselän pyöristyksellä tulee liikerataa. Eli sit jos mä teen tästä, niin näähän ei venytä takareita enempää. Liikerataa haetaan siinä silleen, että rinta pystyy, hartiat alas, lavat yhteen, rinta pystyy, perset pystyy ja ei lähdetä puottaa sitä liikettä tai venyttää tuonne varpaita kohti, vaan pikku notko polvi ei ikinä lukossa. Ja sit kun lähdetään, niin rinta pystyy, hartiat alalla, lavat tiukkana, perset pystyy. Lähdetään työntämään niin suoraan taakse, eli ajatellaan, että tämä on niin saraana. Tämä on niin kuin lantiosaraana liike, kun tehdään suorajalla otetaan tarvomaanialaista. Eli se liikerata tulee siitä, kun käyt roikkuu tässä nerppana ja hartiat rentana. Venytetään tästä alas. Se missä se venytys on siinä, kun pukataan persettä suoraan taaksepäin seisoon. Eli se on tosta. Eli jos mä lähden tästä niinku päkiölle ottaa painoa ja venyttää alaselällä, niin sitten se menee tänteen. Ja sitten se kaikki paino on alaselällä, mutta vastapainotus pitäisi olla silleen, että se paino vastapainottaa sua. Ja paino on kantapäällä ja takareille, kun sä venytät. Ja se äärivenytys ei tarkoita ihan hyvää liikerataa suoraan jolloin tai romaanilaisessa veossa sitä, että sä haet ihan vitun pitkä venytys, että sä venytät väkisissä sinne. Sen takia vaan, että niinku, tee pitkä liikerota, että kun Sali Pro sanoo, että venytät, se pitää olla, että sä teet vajalla liikerotalla. Et ei, että mä reinaan takareisiä, takareen liikerotaan tää. Ja jos on tosi iso lihaksikas mies vaikka, niin se liikerota saattaa olla tossa polven kohdalla, mutta tämmönen. Itellä se on tässä. Tuohon. Ja sit kun tullaan ylös, niin se äärivenytys on niinku takareilla tässä, että kun lantio työnnetään taakse ja vähän oikeastaan jalkaan, mutta ei hukkoo, rinta pystyy, takapuoli pystyssä. Hyvä vinkki siihen on se, että kun lähdetään ylös tulee, niin puristetaan takareita yhteen. Eli heti kun lähdetään ylös, niin koetat liiskata niin kuin jokainen osaa sen, että jos kuvaa mukaan. Eli heti kun puristetaan takareita yhteen, jos takareita saa aktivoida, niin harjoitella kautta vaan, niin ja heti kun lähdetään ylältä, niin aatellaan, että liiskataan ne kankut yhteen siellä, että sinne ei mene kukaan. Mutta heti kun venytetään, niin heti kun lähdetään ylös, niin se ero on tää, että lähdetään normaalisti ylös. Näin, mutta sitten kun lähdetään takaraa puristamalla, niin tavallaan vähän kuvaa ulkokiertoa polveen pikkuisen. Ei korosteta mitenkään, mutta vähän koitetaan aktivoida tuonne ulkosyrjelle ja kantapäälle. Ja koitetaan puristaa sitä takaraa yhteen. Ja koitetaan työntää niinku lantio ja pakaraa vähän niinku sinne alle väliin. Mut siinä kanssa kannattaa olla tarkkana, että vähän pienemmällä painolla se onnistuu, mutta sit kun voimaillaan, niin sit ei kannata ylikorostaa sitä, ettei tuu sitten alaselälle niin paine. Mut se ero olisi se, että jos mä lähden alalta ihan nostaa, mä veän sen koko selälle ja koko takareille. Mutta jos halutaan, että se supistaa enemmän takareita, niin lähdetään tulistaa tää pakaraa yhteen. Eli vähän kun tullaan ylös, niin pökkästään sitä lantioa eteen tavallaan vähän semmonen supistus sinne pakaralle. Se auttaa supistaa sitä. Mitä nopeammin se, ja mitä paremmin se pakaran pystyy supistamaan ylösvuntaessa, niin sitä enemmän se takareisi supistuu. Eli se tavallaan venytys ja supistus tulee nopeammin vastaan. Eli jos se pakaran hermotus on hyvä, niin se voi tulla ylös saakkakin ja ottaa se puristuksen, mutta ei sen takia, vaan että käy vähän ylällä. Ja monellahan se menee sitten, että sit se on kaikki täällä alaselällä, että se lotkautetaan tänne ja sitten kun siihen otetaan painoa, niin se paino pitää saada, tango pitää liukua jalkoja pitkin koko ajan. Ja käsiä ei koukisteta, käsillä ei veetä, selällä ei veetä. Vaan se yksinkertaisesti paino vaan roikkuu siinä ja se valuu sun jalkoja pitkin. Sä et puota painoa alas, vaan sä annat se valua siitä samalla, kun sä työnnät lantio taakse. Eli lantio menee taakse ja paino putoaa alas. Ja sit kun lähdetään ylös,
kantapäällä painoja, pusketaan lantioon eteen, silleen, että puristetaan pakaroita yhteen. Eli painotteisesti on hyvä rajata se liike silleen, että ei tulla ylös saakka, ei tulla... Tyytetään. Ja pakaroa supistamalla lähdetään ylös. Tullaan tohon. Eli ei tulla tänne. Ja siinä korostetaan sitä, että kun tehdään vähemmän hyviä työsarjoja, ne tulee tehtyä laadukkaasti ja oikein. Jos haluatte olla hapoilla, niin tehkää kehonpainokyykkyä kotona ja menkää spinninkin tai kotipumppiin. Mutta lihasaktivointi, hypertrofiareenia, se kun halutaan lihasta kasvattaa, niin se on aina eri homma. Ja se ei vaadi montaa tehokasta sarjaa, kun tehdään oikein ja tehokkaasti. Se on ihan samaa, millä tasolla, onko naturaalireenaa tai ei. Niin se tehdään oikein, niin progressio on mukana. Näissä liikkeissä pitää tehdä raskaalla, näissä liikkeissä pitää tehdä hyvällä turvallisella tekniikalla. Ja näissä liikkeissä pitää uskaltaa tehdä loppuun. Se ei ole kivaa ja se tuntuu, että koko roppa repee hyvällä tavalla, kun tehdään raskaasti. Mutta jaloissa on se isoin kapasiteetti, mitä ihmiset laiminlyö, koska se on perseestä ja sen takia ihan moni ei tee jalkoja. Tehkää laadukkaasti, tehkää hyviä. Katsotaan käsipainalla. Sitten suora jaloveto käsipainoilla, eli iso virhe, mitkä ihmiset tekee, on tässä just, että tullaan ylös, niin se ylänä on tää. Nyt ollaan harveena hahmoja. Ei tässä jää edelleenkään huilaaneen. Ei tulla ylös saakka, pidetään se painopiste tuossa ropaa eessä käsipainoilla. Eli kun tehdään, niin ei tuo tänne. Miksi sä lepäät siinä? Lepää sarjojen välillä ja teet sarjat kunnolla. Edelleen korostan, teet sarjaa vähemmän, jos jaksat tehdä useampaa kunnolla. Kun käsipainolla tehdään, niin keskitytään enemmän siihen tuntumaan ja venytykseen. Saadaan parempi, pitempi liikerata. Vähän tässä ei kannata niin varostaa, kun ei ole niin iso kuorma ja se suora paine ei tule niin paljon alaselälle kuin levytangolla. Niin voi venyttää, ei haittaa, jos vähän joustaa tuo alaselkäkin. Ei, kunhan se on silleen niin sanotusti neutraalina. Mutta ei tarvii niin pikkusuorana olla kuin levytangolla. Vähän venytetään tuonne varpaita päkiöitä kohti ja käsipainot tuodaan niin kuin eteenpäin. Ja sitten kun tullaan ylös, eli kun venytetään tänne, ja tässä voi vähän ottaa latsiltakin sitä venytystä. Sitten kun tullaan ylös, niin voitetaan tässäkin pukata se lantio eteen ja puristaa sitä pakaraa. Eli... Mutta jos halutaan venytystä siihen, voi ottaa vaikka tänne, että kun nostetaan päkiä, niin yleensä pakareisi venyy enemmän. Eli se voi olla tänne. Ja jätetään tuohon se liike, puristetaan pakaraa yhteen ja pukautaan sitä pakaraa vähän tuonne niin kuin eteenpäin tuolta. Ja puristetaan, ei vaan pysäytetä, vaan puristetaan sitä pakaraa. Ja venytetään pakareilla ja puristetaan pakaralla. Yksinkertaistetaan se, eli kun aina puhutaan otteista ja asennoista. Sanotaan yleisasento, jalkaterä suorassa, pakareisi painotteinen, pakarapainotteinen. Sisään voi kääntää vähän jalkateriä, mutta ei liikaa. Näytä tuonne. Ei liikaa. Silloin vähän ehkä korostuu tuonne ulkosyrjän takareille se venytys. Mutta älkää korostako sitä liikaa, ettei se väännä. Mutta se, että jos halutaan pakaraa supistumaan enemmän, niin luontaisesti tälleen. Näytä jalkoja. Eli avataan. Niin totta kai se lantio eteen tuominen on helpompaa. Ja saadaan pukattua sitä pakaraa tiuhaksi. Eli se liike, missä se korostuu, niin se on edelleen sitä. Heti kun lähdetään venytyksessä, niin koitetaan puristaa pakaraa yhteen. Ja kantapäällä paino. Ja sit kun venytetään, niin ei puoteta, vaan työnnetään lantioon taakse ja annetaan se venyä jalkaa pitkin. Monella on nyt se ongelma, kun ne lohkaattaa sen tänne sivuille ja sit huilataan. Eli tehdään käsipainolla, koska sillä saa paremman tuntuman, mutta sit ei kuitenkaan haeta sitä tuntumaan paremmaksi. Eli siinä vähän kustaa sitä omaa tekemistä. Käsipainolla yksinkertaisesti. Pidä se painopiste aina etupuolella. Jos haluat venytystä, laita päkiaalle korkoon. Meet alas, työnnä lantioon taakse ja oikaisen jalkaa, mutta elää ikinä lukkoon. Ylös tultaessa se jalan voi työntää melkein suoraksi. Koita pukata sitä pakaraa yhteen niin paljon kuin pystyt ja vähän niin kuin koukkaa tuonne alle sitä. Harjoitelkaa sitä kotona, vaikka peiliessä parhaan kaverin kanssa. Teidän pitää osata jännittää pakara silleen, että se meinaa krampata paikallaan. Muuten te ette saa kunnolla tai ette opi ikinä kunnolla niitä jännittää. Eli kyse on hermotuksesta ja siitä, että se pitää harjoitella. Se pitäisi opetella kehonpainolla ennen. Ja voidaan katsoa jollekin videolle semmoisia aktivointiharjoituksia pakaralle ja lonkakoukistajalle myös. Mutta suorijaloveto, varsinkin levytangolla, ylivoimaisesti paras takareisi, semmoinen lantiosaranaliike. Ja kun takareisireeni kootaan, siinä pitäisi olla lantiosaranaliike, koukistusliike,
se periaatteessa riittää siihen, kun se tehdään yksinkertaisesti. Eli pari kolme raskasta sarjaa. Suorialoivetoa pari kolme, tosi kovaa raskasta sarjaa, vähän ehkä erikoistekniikoita koukistuksessa, se riittää. Katsotaan se seläojennusliike, se on semmonen vähän haasteellisempi, erikoisempi. Nyt se seläojennus, näytäks tota penkkiä. Noita on monenlaisia, mutta se penkillä ei käytännössä väliä, mutta ehkä tämmönen soveltuu parhaiten siihen takareen venyttämiseen. Mutta yleisesti se seläojennus, mikä on hyvä. Seläojennus on hyvä alaselkäliike, moni tekee sitä alaselälle, mutta kun tehdään takareelle, niin keskitytään tosiaan siihen, että tullaan ylös, niin ei yliojenneta sitä niin kuin selällä, vaan koitetaan tulla siihen, mihin se pakara puristuu. Eli vähän kuin suorialoita, jossa katsottiin, niin se pitäisi nostaa siihen saakka, mihin se pakara supistuu. Ja mihin se takareisi supistuu. Mä näytän siinä eron, että mikä on se ero, kun tehdään selälle se, alaselälle, ja mikä on se ero, kun tehdään takareelle. Ja sit selitetään vaiheittain teille, miten se pitäisi tehdä ja mitä kannattaa koittaa siinä. Kokeilla itse sitten, miten se meni tänne. Mut tossa mitä tehdään, eli jalka, takareisi, pakara toimii lähinnä staattisena pitona, eli pidetään vaan paikalla ja tuo ei oikeastaan jännitys ole yhtään siellä, muuta kuin semmoinen pito. Mutta nyt kun tehdään takareille, niin alaselkä on käytännössä niin kuin staattisena ja se venytys on takareille. Ja se miten me saadaan se venytys takareille, kun me venytetään alas, me oikeastaan ihan polvea lukkoa ja jännitetään etureisiä täysiä, kun venytetään. Ja kun mennään alas, niin sitten kun se rupeaa venyttää takareissa, niin oikeastaan rintaa pystyy ja perttä pystyy. Sitten venytetään, että tunnetaan venytys takareissa, eli ihan alas saakka. Sitten kun lähdetään ylös, niin ei repäästä, vaan lähdetään puristamalla. Ja sama kun lähdetään puristaa tästä, niin puristetaan sitä pakaraa yhteen. Eli hyvä tyyli on se, laitatte niin kuin tässä, missä on pakaran alaosaa takareiteen kiinnittyy, niin siihen tämmönen. Ja pidätte siinä, jo tunnette, kun lähdetään venyttämään. Eli kun mä venytän, mä oikaisen jalkaa ja mä jännitän etureita, mä oikaisen rintaa. Puristan täällä. Mä laitan tänne sormen. Mä lähden puristamaan sitä pakaraa yhteen. Ja sit missä se tossa on tiukkana se takareisi. Ja sit mä puristan hetkiä. Mä ojennan koko ajan jalkaa ihan suoraksi ja puristan pakaraa. Sit kun mä lähden taas alas, mä oikaisen jalkaa ja rintaa pystyyn. Ja sit taas tuntas ja puristan pakaralla. Eli koitetaan puristaa sitä pakaraa yhteen ja oikaista jalkaa kanssa. Eli koko ajan keskitytään siihen, että se jalka oikaistaan suoraksi. Se, miten se polvitaipeen paine lähtee pois, kun jalkaa oikastaan ja etureita jännitetään. Niin keskitytään, että se takareisi vaan venyy, mutta jännitetään se etureisi lukkoon koko ajan. Se herkästi käy, jos jalkaa ihan rentona, se mennään alas. Ja se käy polvitaipeelle paljon, mutta koko ajan keskitytte siihen, että vähän kuin reiden ojennus, se jännitetty ihan lukkoon reiden. Ja annatte vaan venyä sen rinta pystyssä. Sitten kun tuutte ylös, niin sama pakara tiukas, puristatte sen tunteen siinä, kun se rupeaa pakara jännittyy kunnolla. Se alaosa supistuu, niin sitten se on takareille se maksimaalinen. Jos se halutaan, että se menee pakaralle vielä, niin se noustaa ja pukataan vielä sitä lantioon eteen. Pukata se lantio eteen pakaran puristuksessa. Tämmönen. Eli se liike ei ole se, että me ojennetaan täältä, vaan pakara puristettuna täältä. Ja se on ihan, se menee ihan niinku kivikovaksi supistus pakarassa ja silloin se takareisi supistuu maksimaalisesti. Mä näytän nyt vaikka 15, miten se tehdään takareille maksimaalisesti. Eli se mihin mä keskityn, kun mä venytän, mä oikaisen jalkaa lukkoon, jännitä etureittä. Kun mä lähden ylös, mä puristan pakaraita yhteen. Ja puristan takareilla sen, enkä ojenna selällä. Eli mun yläselkä voi olla vaikka pyöreänä, mä en koita alaselällä ojentaa yhtään. Ja kun lähdetään ylös, niin pakaraa puristamaan. Sanotaan, että mulla on takareissa ainakin tosi hyvä hermos ja pakarassa, niin jos mä puristelemalla teen, että mä rutistan alalle ja venytän ja pysäytän venytyksiä, niin mä jaksan ehkä 8-10 tehdä kunnolla. Eli mitä nopeammin se menee perille, sitä paremmin tää liike onnistuu ja sitä paremmin se puree. Ei tehdä toistomäärää, vaan tehdään tuntumalla. Eli koitetaan rutistaa niin sanotusti ihan paskaksi takareisiin. Käydään läpi, niin ei mene kaikki korvien välistä ohi. Jalat suoraksi, jalkateria ulos.
Ihan lukkoon polvi, kun mennään alas. Jännittäkää etureisiä lukkoon, etupolvi tai pelipaine. Venytätte rintaa pystyyn venytykseen. Venytätte niin pitkälle, kun tämä laskeutuu. Sitten kun lähdette ylös, puristatte pakaroita yhteen ja nousette. Jätte vaikka kädet tässä ristissä tai pakara alla. Sitten kun tunnette, että pakara supistuu, lähdette vielä kovemmin puristaa sitä pakaraa yhteen, pukkat sitä lantioa vähän eteen. Ja siinä missä se supistuu silleen, että se tuntuu, että se kramppaa, niin pidätte pari sekkaa jarruttamalla alas ja ilman nykäisyä ylös. Eli ei mitään nopeita suuntamuutoksia. Ja mitään vähemmillä toistoilla saatte tuo tuntua sitä paremmin. Siinä oli kolme takareisiliikettä, käydään tossa vielä hyvässä. Semmoinen takareisille ajatuksena ei ole se, että kootaan reeni 10 liikkeestä. Mä ymmärrän, että se on kiva, että tehdään kaikki saliin liikkeet, niin se on hirveä yleistä, että tehdään sen ajatuksena, että saadaan hyvin perille, koska lihasta pitää joidenkin mukaan rasittaa 100 eri kulmasta, eri ärsykkeellä ja sokkeilla se, mutta mä oon sitä mieltä, että se ei vielä paikkaa. Yleensä ihmiset saa parhaita tuloksia, kun löydetään hyvää toimiva reenityli, ennen kaikkea hyvät itselle sopivat liikkeet ja liikeradat ja toteutukset. Ja niitä tehdään progressiivisesti hyvällä tekniikalla. Noita pointteja seurataan, lasketaan negatiivisesti, mietitään supistuksia, seurataan palautuksia, seurataan progressio, toistoja, painoa. Ei tehdä liikaa, on aikaa palautua ravitsemuskunnossa. Mutta tärkeä on se reenissä, että se reeni tehdään oikea tehokkaasti ja se määrä ei korvaa laatua ikinä ja keskitytään siihen, että sarjat menisi perille niin kuin järkevällä määrällä. Mutta hyvä takareisireeni voisi olla se vaikka, että tosi raskaita sarjoja suorajaloita, jossa moneen lämmittelyn ja aktivointisarjan jälkeen 2 raskasta suorajaloitettua sarjaa, 2-3 koukistusta vaikka maaltiin, 2-3 istuen. Se riittää, sen pitää riittää, jos tehdään semmonen sanotaan, että 4-5 päivän kierrolla takareisille. Jos ei se riitä ja sillä ei tapahdu, niin se toteutus on väärää ja ravitsemus on väärää aivan saletisti. Jo, mitä sä teet, saattaa olla oikein, mutta se toteutus ja toteutustapa ja se, miten sä se teet, eli toteutus on kaikki perseellä. Sen takia sitä vaan keskitytään repipainoon niin kuin paikasta A paikkaan B keinolla, millä hyvää. Painotetaan sitä edelleen, että jos ei se tunnu siellä, missä pitää, siten, miten pitää, niin se ei mene perille. Takareisi on semmoinen lihasryhmä, että moni ei sen kummemmin mieti. Ne vaan saattaa lätkiä, että tehdään kyykyt ja prässit ja ojennus kovaa ja se on ok monella. Ja sitten lähdetään takareet ja äkkiä, no mä otan koukistuksia 3 sarjaa istuen. Sitten lähdetään kämpille ja sitten katsotaan, että sivusta on kuvaa, niin on kuin päästärekki sen jalka ja semmoinen kahlaaja. Kahla ja linnun jalka, mikä menee kaislikossa, mutta se pitäisi olla, että takareisihan on kuitenkin, ei nyt puolet siitä reidestä, mutta aika iso osa ja siihen pitäisi painottaa. Ja ajatelkaa se silleen, että jos se takareisi on oikeasti sun heikkous, niin reenaa ne ekana. Reenaa takareet ekana, sitten etureisiä. Tietysti suorijaloinvetoja nyt ei kannata ennen kyykkyjä tehdä, ettei se kyykky kusee se alaselän väsymyksen takia ja tukilihasten väsymyksen takia, mutta monesti vaikka jos on polvivaivoa, niin kannattaa tehdä koukistuksia muutama kuvasarja alle tai vaikka koukistukset alle siihen koko jalkareeniin, niin yleensä se auttaa niitä, jos on pateella jänteen kireyttä tai polvivaivoa, niin se kyykky tuntuisi paremmalta, kun siellä takapuolella tai jalan takaosassa on verta ja se tukee sitä. Sitä kannattaa ajatella, mutta semmonen takareisille tällä kertaa ja liikkeitä on hirveästi, tehdään näitä jatkossa lisää ja ajatuksena on se, että vähintään kerran viikossa tehdään tämmönen video, sen mä lupaan jatkossa ja näistä on ollut palaute hyvää, kun näitä on tehty ja se on kiva, että ihmiset tykkää katsoa ja mun ajatuksena ei ole mitään päähänpinttyneitä tekniikoita pakottaa kellekään, vaan laittaa sua ajattelemaan, kokeile, jos joku toimi sulle ja jos ei joku toimi, niin elää masennus siitä, vaan kokeile erilaista ja eti vinkkejä. Ihmisillä on erilaisia hyviä jippoja ja vinkkejä. Kannattaa, tarkoitus on se, että etitään sulle se toimiva ja sulle sopiva. Ja se on se tarkoitus aina reenissä. Ei pidä tehdä sitä mitä kaikki, vaan se, että sitä mikä toimii sulle ja tehdä se tehokkaasti. Niin kuin kaikissa muussakin reenissä. Hyvää viikonloppua kaikille. Tässä on teille tämmönen viikonloppuvideo. Tilatkaa kanava, painakaa sitä peukkua. Ei mulla muuta. Moi.